Terijoen syntyyn vaikutti voimakkaasti Riihimäki-Pietari-radan rakentaminen, joka alkoi 1868 ja saatiin valmiiksi 1870. Tämä radan rakentaminen aloitettiin yhtäaikaisesti molemmista päistä. Venäjän vaatimuksena oli raideleveyden venäläinen standardi, 5 jalkaa sekä 1/3 radan tuottamasta liikevoitosta. Mainittakoon, että Suomi maksoi tuon 10 miljoonan markan sijoituksen myöhemmin takaisin Venäjälle. Radan rakennustyön aloitusta nopeutti myös ajanjakso, niin sanotut nälkävuodet. Ratatöillä pyrittiin tuon työttömyyden ja nälänhädän helpottamiseen. Ratatöihin osallistui suuri joukko siirtotyöläisiä, joiden mukana levisivät kulkutaudit, kuten lavantaudit. On arvioitu, että pahimmillaan kuolleisuus ratatyöntekijöiden joukossa oli yli 20%. Kaikista vaikeuksista huolimatta avattiin rata 11.9.1870. Radalla oli tällöin 30 asemaa tai laituria, näistä 6 oli välillä Viipuri-Pietari. Radan alkuaikoina oli Venäjän puolen Valkeasaaren eli Belostrovin jälkeen radan ensimmäinen asema Suomen puolella, Terijoki. Tämä kaunis puurakenteinen asema toimi myös tullauspaikkana ja sijaitsi noin 700 metrin päässä nykyisestä asemasta itään. Terijoen uuden aseman valmistuttua vanha asema oli käytössä vielä aliupseerikouluna. Nykyään se on tuhoutunut. Terijoen ja Valkeasaaren väliin, joka oli 17 kilometriä, oli sijoitettu seuraavat asemat. Tyrisevä, Terijoki, Kellomäki, Kanerva, Kuokkala ja viimeisenä Ollila. Hetkeä ennen ensimmäisen maailmansodan puhkeamista aloitettiin Rajajoella ja Terijoella uusien asemien rakentaminen. Sota hankaloitti ja hidasti rakennustyötä, mutta joulukuun ensimmäinen päivä 1917 molemmat asemat avattiin. Rajajoen asema oli yksi Suomen komeimmista asemista. Sen suunnitteli valtion rautateiden arkkitehti Bruno Granholm. Rajajoen nähtävyyksiin kuului itse Rajajoen silta. Sitä kautta kulki liikenne Neuvostoliittoon. Valitettavasti asema tuhoutui sotien aikana, eikä sitä koskaan korjattu. Sen jäljiltä on vielä joitain maastossa näkyviä rakennelmia. Terijoen aseman suunnitteli Knut Vasastjärna. Myös siitä tuli kivirakenteinen. Kuvassa isoisäni Mikael Uusilehto Terijoen aseman laiturilla. Myös Terijoen uuden aseman keskiosa vaurioitui jo talvisodassa pahoin. Kuvassa näemme, kuinka venäläiset olivat välirauhan aikana aloittaneet aseman korjaamisen. Asema on nykyasussaankin säilyttänyt paljon alkuperäisiä piirteitään. Keskiosan holvikatto on venäläistä arkkitehtuuria. Sisältä asemahalli on täysin uusittu.
Opaskartassa vuodelta 1902 oli vielä merkintä vanhasta asemasta. Asemalle vievän tien varrella on vielä jäljellä joitain rakennuksia, mutta itse asemaa ei löydy. Ehkä nämä kivet olivat osana aseman kivijalkaa. Rautatiesilta eli viertotien oli alkujaan kaunis kivinen holvikaarisilta. Koska Terijoen hautausmaat sijaitsivat Kivennavantien varrella, kulkivat hautaussaatot sillan alta. Huomaa takana tuleva ensimmäisen jääkäripataljoonan soittokunta.